oli Jyrki Järvilehto. Toinen, joka sen teki, oli Mika Salo. Ja kolmas, joka sen teki, oli Mika Häkkinen. Oi, oi, siellä on Audi spinnannut. Ja totta kai se on numero ykkönen, Dindo Capello, Emmanuel Pirro. Eli nyt Dindo Capello ratissa. No. No juu, ei siinä sen pahempaa. Mitä siinä tapahtuu? Tapahtuuko meillä lähikuvaa? Ahaa, siinä osuu numero 54, joka on muistaakseni Tim Papaa. Kyllä, joko Anthony Lazzaro tai Tim Papaa ajoi sitä ja oli menossa varikolle. Ja tuo aiheutti tuon tilanteen. Dindo, is the car okay?